Мой. Olen vaan ja katon Netflixiä. Sinullapas on hyvä suunnitelma. Nähdään huomenna. Hei Jason, musta tuntuu vähän kipeältä, niin mä tiedän kyllä, että Pasi ja Noi tulee meidän, tai no, Empulin studiolle, mut en mä oikein voi. Mut sä tietty voit mennä, jos sua niin huvittaa. Oi, mennyt joka tapauksessa. No jahas. Mut mä nyt menen käymään suikussa. Niin, hei hei.